Mä olen Hulkkosen Jori, mä olen ravintola Ehtoon keittiömestari ja nyt me ollaan täällä Rautalammilla Malisen talossa. Ajatus tälle ravintolalle lähti käyntiin, kun mä oon ollut ottamassa yhtä ystävää keittiöhommissa ja mä yhtenä viikonloppuna tein oman menun sinne ja tästä hyvästä vastaanotosta, mitä silloin tuli, niin siitä rohkaistuneena niin tuli sitä ajatus tarjota tämmöistä lautasannosruokaa kesäasukkaille kyläläisille. Ravintola Ehtoo on ravintola, jonka ruokafilosofia edustaa tämmöistä niin kuin skandinaavista keittiötä siinä mielessä, että kyseessä on hirveän tämmöisestä niin kuin selkeäseen makupalettiin pohjautuva ruokafilosofia. Puhtaat, selkeät maut, paikalliset raaka-aineet ja sesongin mukaiset raaka-aineet. Se, mitä me täällä ollaan asiakkaiden kanssa koettu, niin se on mulle ihan äärimmäisen tärkeää. Eli se tosiaan, kun mä kuulen salista ilosta puheensorinaa, lasien kilinää, naurua, atermien kilinää, niin se tuo mulle niin kuin todella suurta mielihyvää ja tyydytystä siihen, että asiakkaat lähtee täältä hymyssä suu ja tyytyväisenä. Siitä on tosi kiitollinen, että pystyy toteuttaa sellaista, pystyy tarjoamaan semmoista meidän asiakkaille. No Ehtooseen kannattaa tulla hyvän tunnelman, hyvän miljöön ja hyvän ruoan perässä. Ja Rautalampi on ihan äärettömän kaunis paikka. Täällä on erittäin paljon kiinnostavaa, nähtävää, koettavaa ja ihan vaan oleltavaa. Ja sitten kun siihen voi liittää vielä hyvän ruoan, niin mikä sen parempaa oikeastaan.